Hei! Suomalainen on sellainen, joka vastaa kun ei kysytä. Kysy kun ei vastata. Ei vasta kun kysytään. Sellainen, joka yksi tieltä. Huutaa manalla ja vasta manalla huutaa toinen samanlainen. Messä raipu, kaiku, hongan kummajarat. Tuolta tulee suomalainen ja ahku. On tässä ja ahku. Tuonne menee ja ahku. On kuin lulussa ja ahku. Kun toinen heittää kuikalle vettä. Sellaisella suomalaisella on aina kaveri. Koska se ei ole yksin. Ja se kaveri on suomalainen. Eikä suomalaista erota suomalaisesta mikään. Ei mikään, paitsi kuolema ja poliisi. Ei.